meidän joulupukkiamme. Tänään vaivatonta tekee töitä, mutta pukki itseänsä peilaa. Tukka kiharaksi, parta sojon punaposki. Tiet lakkapurkit viedään heti takapihan roskiin. Joulupukki. Pukki epävarma muuttuvassa maailmassa. Direktiivit sekä säännöt asioita sotkemassa. EUn alueella säädellään niin monta laki, että meidän vanha herra sekoo niiden takii. Suomalainen joulu. Pukki päättää nyt on Brysseliin nyt lähtä, jottei valepukit aidon töitä voisi enää tehdä. EU-komission päätös pitää tähän saada, ettei valepukit atoilla idyllillä kaada. Tontut pukin päätä koittaa ovelasti kääntää, jos ei puhe teho. Täytyy rautalangasta vääntää. Jou, jou, joulupukki, olet ainoa Euroopassa. Aito sekä luomu punannuttu koko maailmassa. Myötä pukin laki ei käy enää, mutta meidän herra pyyki sillä lailla suurta perää. Pykälien mukaan pukin kepin pituus metrin, tontut tuokaa saha, niin lyhennämme siitä sentin. Aito joulupukki hävi, nyt on suuren taistelunsa. Kaikki valepukit vallatassa omat alueensa. Siispä pukilla ja lisää aikaa joulumuori lenkin. Korvatunturilla näyttää sille suomalaisen lenkin.